iäkkäät ansaitsevat hyvää hoitoa ja tarpeisiinsa perustuvaa palvelua. RAI-arviointivälineistö auttaa selvittämään iäkkään henkilön toimintakykyä, voimavaroja ja avun tarpeita monipuolisesti yhdenmukaisella tavalla. Vanhuspalvelulaki edellyttää RAI-välineistön käyttöä iäkkään henkilön toimintakyvyn ja palvelutarpeiden arvioinnissa. Sekä julkisten että yksityisten organisaatioiden on otettava RAI-välineistö käyttöön. Onnistunut käyttöönotto edellyttää hyvää suunnittelua, sitoutumista, osaamista sekä yhteisesti sovittuja toimintamalleja. THL:n RAI-arviointivälineistön kansallisen käytön tukihankkeessa opastamme ja autamme organisaatioita edessä olevassa muutoksessa. Hankkeessa tuemme erityisesti RAI-arviointivälineistön käyttöönottoa. Tarjoamme ohjausta ja tukea esimerkiksi verkkomateriaalien, webinaarien ja videotallenteiden muodossa. RAI-kouluttajakoulutukset antavat organisaatioille valmiudet kouluttaa omaa henkilöstöään RAI-välineistön käyttöön. Myös RAI-välineistön aiemmin käyttöön ottaneet organisaatiot saavat tukea RAI-tiedon hyödyntämiseen. Yhteisenä tavoitteenamme on, että RAI-arviointivälineistön käyttöönotto sujuu suunnitelmallisesti, johdonmukaisesti ja sujuvasti. Näin varmistamme, että kevääseen 2023 mennessä RAI on kattavasti käytössä ja koko maassa on valmiudet arvioida ikäihmisten palvelutarpeita laadukkaasti ja yhdenmukaisella tavalla.